No niin, morjesta arvoisat katsojat. Hellurei! Ja tässä meillä on tällainen pienimuotoinen testaus. Näytässä sinne kameraan sitä. Testataan tällaisia nuudeleita. Ja nää on kuulemma vissiin, on kuullut puhuttavan, että nää olisi maailman tulisimpia nuudeleita, tai ainakin aika tuloisia. Ja me vielä ihan haastetaan itsemme sen verran, että me syödään tämmöisellä syömäpuikoilla näitä, että en ole koskaan syönyt, mutta täytyy katsoa onnistuuko, että saas nähdä, sen näkee sitten, että joudutaanko turvautumaan johonkin haarukkoihin ja muihin, mutta ainakin pyritään näillä syömään. Ja näin on. Ja tosiaan tässä mulla on, mä oon itse Seikki Lyyrinen, ja tässä mulla on vieras, sä voit kertoa kuka. MC Vapaus, joo. Morjesta, joillekin tuottajana, Just Berkeles. Tamperelainen rapperi kautta tuottaja. Niin, ja jos tarkkoja halutaan olla, niin mä oon tällä hetkellä itse sun vieraana enemminkin täällä. Mun vieraani, tervetuloa. Joo, no niin, kiitos. Joo, mutta mun kanavalla siis hän on vieraana nyt, niin piti nyt takertua tähän yksityiskohtaan. En tiedä, pitäisikö Mulla on kaksi pientä paljastusta ennen kuin aletaan syödä. Okei, paljasta. Mä oon kerran syönyt aikaisemmin puikailla. Kaveri opetti mut syömään, mä oon ohi saman tien. Okei. Toinen tunnustus. Päässä pätkii. Niin, no se on hyvä tunnustus. Ja meillä on tosiaan maitoa tässä, että en minä, mutta niin, hän halusi yli kaiken maitoa. Mä halusin maitoa varmuuden, vaikka tykkäänkin mausteisesta ja sopivan tulisesta. No sopiva on laaja käsite, se voi olla tosi tulista tai tosi mietoa. Juu, enhän minä ikinä maitoa juo, että varsinkaan silloin, jos syödään tulisia ruokia, niin se on maito. Ja toinen tunnustus tai itse asiassa huomio. Tämä on mun ensimmäinen kerta, kun olen missään vlogissa. Multa on kysytty, että haluaisinko mä alkaa tekemään sellaista, no mä en ole kokenut sitä tarpeelliseksi. Seikki sanoi tänään aikaisemmin tai kysyi, että maistetaanko tämmöisiä maailman tulisimpia nuudeleita. Ehdottomasti. Ja nauhalle tietenkin. Teet, totta kai. Okei. Okay. Aletaan tästä syömään Tästä ei kyllä tule mitään. Ei se mitään. Joo, mun täytyy... Saa nauraa. Elämässä pitää olla huumoria. No niin, mitäköhän tässä... No niin, katsotaas. Siihen jäi näitten maistaminen, kun me saadaan syötyä. Saadaan syötyä, niin. Tunnin päästä kelaa tässä vielä. Onks sä valmis? No, mä en vielä saanut. Noin, nyt näyttää heti paremmalle. Nyt näyttää paljon paremmalle kuin mun. Okei, milloin pistää? Laitinko kolmannella? Oota, mä en ole ihan vielä saanut näitä mulla on pienimuotoinen. Kunhan mä vaan saan nää... Jumalauta, mä treenasin hetki sitten ja silloin tää meni paljon paremmin, mutta... Nyt on tosi tilanne, niin... Ehkä se voi jumalauta mun kanssa. No kato nyt tätä. Miten mulla on. Ihan päin persettä. Mut kunhan nyt pysyy... No, sä saat ne sen tää otteeseen. Pahoitteloni. Ne on se happoja vatsa. Siis tää on ihan helvetin vaikeeta. Ootas nyt. Pitäisikö meidän, kun on näitä keppihevoskursseja ja muuta, niin nuudelisyönti keppikurssille. Kai nääkin tietynlaisia keppihevosia. Oi. Okei. No, pistetäänkö? No. Mulla on tämmönen hirmonen klöntti vielä tässä. No mä tein itse asiassa. Mä oon vähän huijaa. Mä otan tämän tälläin. No niin mäkin tein. Huijataan sen verran. Niin. Alkaa pikkuhiljaa potkimaan. Silleen... Ei paha. Sellaista. Mutta muutenkin hyviä. Sellaista. Nouseekohan tää tästä mun mielestä aika mietoa. Sä olet pienen palasen, mä olin paljon isomman. Mä pistän. Mulla tuntuu jo vähän sen, mä olin paljon isomman. Mä en kakkoseksi saa. Kakkoseksi en jää. Otat kunnon satsin sitten. Ja tosiaan tämmönen yksi paketti jo kahteen Pekkaan. Mä olin ostanut kyllä pari pakettia, mutta ajattelin nyt, että se yksi riittää. Aika jees. Ihan hyvin pystyis ihan perus ruuakin kanssa. Tyttöystävä ei välttämättä tykkäis. Terveiset sinne, rakas. No. Mutta kyllähän maito on silti. Maito miehen tiedä pitää. Huhhuh. Vai miten se menikään? Aika nopeasti meni maito sinne. No, tuntuuko tuliselta? Joo. Ootin, että se olet tulisempaa. Niin, no siinä on, kun se keittää, niin siinä menee oma tai no, loppuvaiheessa on. On tää kyllä. Perun sanoi, niin en kyllä lähtisi perus ruuassa syömään tätä. Mennät sä, että me syödään nämä kaikki? Nyt alkaa vuotaa silmistä vettä.
Mm-hmm. Nyt kai. Kuppi tyhjäksi vaan. Eikö polta? Se näyttää kuin sun huulet ois tulessa. Joo. Jos puhuu, niin tuntuu pahemmalle. Puhupa. Sano R-kierrän orren ympäri. R-kierrän orren ympäri jotain. Joo, kyllä tää tuntuu heti kun puhuu, niin tuntuu paljon tullisempaa. Niin, pitää olla. Ja totta. R-kierrän orren ympäri S-pistän taskuun. Huhhuh. Kyllä se maito vähän niin. Houkuttelee. Ja. Niin, no varmaan joo. Oho. Kato, minkä verran mulla on. Saat tästä lisää, jos haluat. Joo, kai. Sullakin alkaa vettä tulee silmistä. Niin. Oho. Potkas päähän oikein. Mut niinku... Jatketaan. Mitä nopeammin, sen parempi vai onko näin? Joo. Alkaa pyörittää. Mä en pyörittänyt vähän pitkään. Nyt tää maito on hyvin houkutteleva tällä hetkellä. En mä vielä käytä maitoa. Keitetäänkö toinen pussi vielä? Joo, sulle. Täytyy katsoa. No, pitäis nähdä miten kärsivät ilmeet meillä. Ei ole mitä kai te näette, mutta niinku lähikuvana. Mm. Oho. No voidaan sitä selfieä tarjolla. Joo. Otetaan selfieä. Otetaan selfieä. Pitää laittaa emänelle. Joo, kamerassa oli muistikortti täynnä, en ole muistanut tyhjennellä, niin tässä on vielä Purtavaa on vielä. Mutta joo, tilannehan on se, että meillä on tämän verran mulla nuudeleita ja siellä on tämän verran. Siellä on maito ja mulla ei maito edelleen. Joo, nyt tuli liikkuva kamera. Akkulappu tosissaan, morjesta taas. Joo, kyllä, lopputilanne. Mä laitan tän itse. Syöksää loppuun. Kyllä mä ajattelin syödä kuule ihan loppuun. Annetaan mennä. Joo, onks tää normaali, että käy vähän pyörittää? No en mä tiedä, kyllä se varmaan vähän tuntuu, mutta... Tässä on teille Odensi-Jonneille viestiä kyllä niinku... Vetäkää mieluummin näitä. Mm-hmm. Ai vittu, Nyt on kieli tulos. Mm-hmm. Ai helvettiä pyörittää. Joo, amatööri meininki, mut niinku... Joo, se on ihan pientä, mitä me ollaan näköjään chiliä tehty. Laitettu ruokaa tyttöystävän kanssa. Ei saastamoinen. Oho. Äijä veti kaikki. Seikki veti kaikki. Niin. Oho. Joo, siinä on, mutta tässä tällaisessa tunnelmissa eikä tässä ne hirveästi mitään lisättävää enää oo. Me ollaan syöty ja näin ja... Mä en oo. Nyt mä jatkan. Joo, ja nyt mä voisin juoda maitoa, kun ruoka on... Joo, mutta kiitoksia teille katsojille ja sanotaan tää loppuun, että käykää kuuntelemassa Vapauden musiikkia. Miten sun musiikin löytää? Sanoppa se vielä. SoundCloudista Vapaus nimellä ja YouTubesta löytyy kans. Joo, mä pistän siihen vielä linkit, että mistä sun löytää, niin pystyy ihmiset mennä tsiikailemaan sunkin tekeleitä. Uutta mun saman paljon tekeillä. Joo. Mut sitä ei kyllä tänään tehdä. Niin ei tänään tehdä muuta. Mutta hei, kiitoksia katsojille ja tilatkaa munkin kanava ja käykää seuraamassa Vapauden kanavia SoundCloudissa ja YouTubessa myöskin. Ja kiitos ja moi. Peace.